Bang, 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 bang. Ja tässä tulee mainos ensimmäisestä ottelusta alkavalla kaudella. Kapteeni Lasse Vuorinen Voutila-keskuksen pihalla Hämeenlinnassa. Kutsu porukka katsomaan, minne, missä, milloin, mitä tapahtuu, miksi kannattaa tulla ja niin edelleen. 50. perjantai kello 20 Hämeenkaari, Hämeenlinna, Pub 2 vastaan Lepy, Leppävaaran espoolaiset pyristelijät. Tuu kattoon, älä missaa tätä. Mitä me nähdään siellä? Laatukorista ja isolla V:llä viihdettä. Oh yeah!